Niin, näytäks tuosta. Eli tein äsken nälpässeteleitä. Tässä on tällaisia hyvänmuotoisia. Jos ei tule hyvänmuotoisia, niin sitten niitä ei tarvitse ottaa. Tässä on ainakin minun hyvänmuotoiset setelini. Tällaiset on todella hyvänmuotoisia. Sain tehtyä sellaisen yhden vain, sellaisen todella hyvän pohjisen. Tässä ne ovat nämä hyvät setelit. Eli näitä seteleitä, näitä voi pitää ihan 100-asina, 5-asina tai ihan mitkä vaan. Sellaisina seteleinä, mitä on olemassa, niin kuin äsken minä käytän silleen. Olin tehnyt juuri äsken leikosta pöydän, mutta kun se taisi mennä vähän pieleen, koska siitä on toinen jalka. Nyt ei se pysy kunnolla pystyssä. Pystyin istuakin tässä. Odottakaa hetki, kun etsin sen toisen hihalan. Se ei ole vain samanmuotoinen kuin tämä. Niin, etsin tuollaisen. Jos on tuollaisen hihalan, joten nyt tämä äsken pystyssä. Kun istutaan siinä karpallisuussa. Se varmaan tuli meidän kissasta Mirristä. Se on semmoinen musta. Se on juuri tuolla keittiössä varmaan syömässä kalaa. Se on persialainen kissa. Se on niin kuin minä. Niin kuin olen nyt. Ja minun pikkusiskoni varmaan leikkii sen kanssa. Tämä topisi tähän hyvin katoksi. Se on näin. No niin, saksat. Tai aion tehdä ehkä sopivan muotoisia näistäkin. Katsotaan tuleeko niistä. Sitten minä näytän ne hyvät, mitkä nyt saankin näistä. Ottakaa nyt vain hetki, tämä on niin vaikeaa. Tässä saattaa kestää, niin laitan pausalle. Niin. Että niin kuin tässä ovat nämä hyvän esitteet. Mitkä nyt sain? Lisää. Tällaista nyt tein seteleitä. Niitä voi leikata ihan minkälaisesta pahvista vaan. Paitsi ehkä tällaisesta on hyvä myös. Sellaisesta valkoisesta on todella hyvä. Sitä voi sitten ei tule mitään ruskeita länttejä tai tummaa. Se on vaan sellaista valkoista. Ihan sellaista väristä, mitä värittää. No, tämä penkki on sitten tuolla. Ja tähän tarvitaan vain sakset ja pahvia ja värejä, kun haluaa värittää sen. Nyt kumminkin eipä ollut muuta asiaa. Hei hei.